äiti ja isä odottaa sua täällä. Eikö niin? Sitten kun sä tulet lenkiltä takaisin, niin me ollaan täällä vielä. Joo. Käydään isä tekemässä semmoinen lyhyt lenki. Lyhyt lenki, kuule. Niin, kato, sä saat kaikista ilmaa. Mä haluan vaan nyt katsoa. Joo, mutta sitten kato, anna sä äitille ne kortit, niin äiti katsoo. En halua, että sä otat. Ai sä sanoo, en mä niitä pois ota, kuule. Mulla on ne tallella täällä vielä. Ei äiti niitä mihinkään vie. Voidaan sitten leikin jälkeen tehdä korttipilaa. Saanko me nyt katsoa korttia? Kuule, miksi mun pitää ottaa kortit tänne? Jätä kortit tohon, no ei niitä kukaan koske, isä. Sä käyt nopealla lenkillä siellä, niin sulla on parempi olla sitten, että saat raitista ilmaa. Eikö niin? Joo. Näin. Ensin lenkki ja sitten kortit, hei. Äitikin katsoo niitä, mikä kortti.